mä katsoin läpi sillä tavalla, kun mä yksin lähdin rakentamaan, niin mä halusin katsoa sellaisen, että varmasti semmoinen kumppani, joka on niin kuin mukana alusta loppuun asti ja mahdollisimman paljon niin kuin, mahdollisimman valmis. Se, joka oli nopeita ja aktiivisimmin asialla ja suhtautui asiallisimmin, niin se. Ja just sen takia, kun mä yksin rakennan, mä oon paljon töissä, niin ei mulla ole aikaa ruveta itse tekemään. Ja se lopputulos todennäköisesti olisi se, että joku saisi kuitenkin mun perässä tehdä sen uusiksi. Niin parempi mun mielestä ammattilaisten antaa tehdä ammattilaisten asiat, ja mä teen sitä työkseni, mitä mä osaan. Mulla oli ekanakin tärkeintä, että mä saan ne tallikamat omaa osastoonsa. Että mulla tulee tosi paljon tallilta sitä heinänkortta ja niin hevosen kakkaa ja kaikkea muuta tulee, niin ne saa jätettyä sinne omaa osastoonsa. Sitten mä halusin, että esimerkiksi mulla oli makuuhuoneesta käynti omaa kylpyhuoneeseen. Se oli mulle tärkeä. Mä halusin ulkoporeammeen. Sitten mä halusin kuitenkin ison olohuonetilan, missä viettää kavereiden kanssa aikaa. Valosan avaran kotiin. Ja yksi kerroksin oli ehdottomasti, että mä en ymmärrä, että miksi mun pitäisi ravata portaita, jos mä asun yksin. Että oli siinä vähän haastetta suunnittelijalle, mutta kaiken se sai sumplittua sinne. Meillä synkkasi heti ihan alusta tosi hyvin. Ja se on just sellainen, että se vastaa mulle, vaikka se on kesälomalla, se vastaa mulle puhelimeen ja näin. Että sen kanssa synkkaa tosi hyvin ja sen kanssa mulla ei ollut eniten tässä tekemisissä. Että joo, tosi hyvin. Kannattaa kanssa vähän enemmän aikaa käyttää siihen, että mikä se talofirma valitsee. Ja just käydä läpi tosi tarkkaan ne sopimukset, että mitä kaikkea haluaa valmiiksi. Ja miettii just, että mitä haluaa tehdä itse ja kannattaako se tehdä itse. Vai onko se oikeasti helpompi tehdä sitä omaa työtään ja antaa ammattilaisten hoitaa asiansa. Ja sitten on se aika kiva tulla sitten valmiiseen kotiin. Mehän tehtiin silleen niin, että se oli mun sisustussuunnittelijaidea. Me printattiin mun hevosen kuva lasille digiprinttinä. Ja valaistus saunassa on toteutettu niin, että se valo tulee sieltä lasin takaa. Sitä on vaikea selittää, mutta se pitää nähdä. Se on ihan superhieno. Ja sitten justiinsa että tallikamat saa tonne omaa osastoonsa ja siellä on pesukoneet erikseen niille tallikamoille, niin sekin on aika luksusta. Ja siis se kotiteatterikin on aika kiva. Se on unelmien koti.